Tervetuloa Kauneustypen kanavalle. Mä oon Elli, kanavalta Elli Nordman. Linkki löytyy tuolta alhaalta. Käykää tilaamassa, jos et ole vielä tilannut. Tänään mä teen videon kahvikuorinnasta. Mä laitan tästä aikaisemmin kuvan Instagramiin ja mä saan aika paljon kyselyjä siitä, että mikä tää on ja toimiks tää oikeesti. Joten mä ajattelin, että olisi tosi hyvä idea tehdä tänne nyt video, kun tää tuntuu tosi ajankohtaiselta aiheeltakin. Ja siihen on siis syy, miksi mä oon täällä ihan meikittömänä, koska mä aion testata tätä kahvikuorintaa ihan pian mun iholle ja näyttää teille, miten tätä käytetään ja omia mielipiteitä, miten tää toimii. Tää kahvikuorintapussi, tai tää näyttää tältä. Täällä takana sanotaan, että ainesosat taistelee selluliittiä sekä venymäarpia vastaan ja ennen kaikkea saavat ihosi näyttämään paremmalta kuin koskaan aikaisemmin. Täällä sanotaan, että tätä pitäisi käyttää 2-3 kertaa viikossa saadaksesi parhaimman lopputuloksen. Ja ohjeet on, että ota kanssani suihku ja kastele vartalosi vedellä. Levitä minua ihollesi pyörivin liikkein. Anna minun vaikuttaa ihollesi 5-10 minuuttia. Huuhtele ja nauti hehkuvasta ihostasi. Mä sain tän goodiepackin mukana. Ja mulle tuli yllätyksenä se, että on vartalon kuorinta. Uskon, että tätä voi käyttää kasvoillekin, mutta ehkä pitää olla vähän varovaisempi. Ja pohjustuksena mä sanon sen verran, että mulla on todella kuiva iho itellä. Että esimerkiksi talvella, vaikka mä rasvaan 2 kertaa päivässä mun ihoa, se kutisee ihan koko ajan. Jos mä jätän siis kesälläkin yhtenä päivänä niin kuin toisen kerran rasvaamatta, niin mä en pysty laittamaan naamaa meikkivoidetta, koska se on niin kuiva, että se sattuu. Joten mä oon tosi tarkka silleen kuorinta-aineista, mä en viitti käyttää niitä hirveästi, koska musta tuntuu, että tosi usein ne jotenkin jollain tavalla siis niin kuin kuivattaa mun ihoa, koska se muutenkin on jo niin kuiva. Mulla on siis mansikka, sit tää tavallinen ja sit minttu, mutta tänään mä testaan tätä mansikkaa. Mä laitan sitä kasvoihin sille hellästi ja sitten mä laitan tähän yläkroppaan, jotta mä voin sitten kertoa, että vaikuttaako se jotenkin eri tavalla. Nyt ihan ekana mä käyn siis kastelemassa mun vartalon vedellä. Tää näyttää vähän oudolta, koska mun pitää kuvata tää video täällä huoneessa, missä mä aina kuvaan videot. Koska tuolla vessassa on niin keltainen valo, ettei tästä näkyisi yhtään mitään. Mä oon leikannut tän purkin tai pussin auki. Ja tää neuvotaan levittämään ihoon pyöriviin liikkein. Vaan otan tätä täältä. Mulla on sit täällä alla pyyhe, jos tää tippuu, koska tää sotkee vähän kyllä. Ja mä olettaisin, että jos tätä käyttää naamaa, niin pitää välttää silmän ympärys ihoa, koska yleensä kaikessa tarvitsee. Nyt tätä on ainakin riittävästi mun iholla ja nyt mä annan tämän vaikuttaa 5-10 minuuttia. Ja faktana tähän väliin on se, että mä vihaan kahvia, siis mä en tykkää juoda kahvia, mä en tykkää kahvista. Mutta mä kyllä tykkään ihan sen tuoksusta. Yksi inhottava juttu tässä on just se, että jos on niinku herkkä iho tai jotain tällaista, niin tää on vähän jotenkin raapivaa. Kyllähän kuorinta-aineet aina silleen raapii, mutta tää on kyllä vähän sellaista niinku raapivampaa mun mielestä ainakin. Mä annan tän nyt vaikka vaikuttaa 7,5 minuuttia, niin se menee 5-10 minuutin väliin ihan tasan. Tältä tää niinku näyttää iholla. Nyt tää on ollut mulla 7,5 minuuttia. Tää ei tunnu mitenkään niinku erikoiselta vielä. Aika silleen peruskuorinta, ei tunnu mitenkään erikoiselta. Mutta tää ei niinku itse mitenkään kirvele tai mitään muuta. Tää voisi ihan hyvin unohtaa tähän iholle, ainakin siis tähän niinku vartalon iholle. Mä kattelin näitä hintoja ja tommonen 200 gramman pussi maksaa 18,90 ainakin sokoksella. Ja tässä pussissa on 30 grammaa ja tääkin varmasti riittää pariin kertaa. Vähän varmaan riippuu kuinka paljon käyttää tälleen, mutta uskoisin niin. Se on tämän kokoinen. Eli tuollaisesta 200 gramman paketista saa varmaan niinku useammaksi kerraksikin kuorinnat. Nyt mä käyn pesemässä tämän pois ja katsotaan sitten, että miltä näyttää. Tässä näkyy vähän tätä ihoa tän heti niinku pesun jälkeen. Mä en tiedä, näkyykö tähän kameraan yhtään mitään eroa, mutta nyt mä tiedän, mikä tästä tekee niin erilaisen kuin muista kuorinta-aineista, mitä mä oon kokeillut. Siis tää jättää iholle tosi niinku pehmeän ja semmosen niinku just rasvatun oloisen tunteen. Musta tuntuu siltä, että mun iho olisi niinku ihan tasainen ja heti pesun jälkeen on oikeasti niin pehmeä ja hyvä olo ihossa. Tää tuntuu oikeasti niin ihanalta. Ja mä en tiedä, kuvitteleks mä vaan vai näyttääks mun iho oikeasti tasaisemmalta. On kyllä ihan mun uusi lemppari, tää kahvikuorinta. Vaikka mä en ole hirveä kahvin ystävä, niin silti mä tykkään tästä ihan hirveästi. Tää on Suomessa vielä aika uusi juttu. Mutta kertokaa tonne alas, jos te olette ehtineet testata tätä kahvikuorintaa ja mitä te tykkäsitte itse tästä. Toivottavasti tää video auttoi jotain. Moikka!